Joo, onpa hieno keväinen keli, vois sanoa. Vaikka lunta on niinku ikkunaan asti suurin piirtein, kun täällä katolta tuli lumeet. Mutta joo, nyt meinasin ruveta lastenhuonetta siivoamaan ihan urakalla ja nyt täytyy saada hyvää musiikkia taustalle. Ja sitähän löytyy. Täällä on osa minun levyvarastosta ja Toto on tuttu ja Taimai ja on Popeda siinä ja Living in a Box, Dan Harrell, Laser Dance, Laura Branigan ja kaikkea mahdollista. Kulkkaan Holiday Rappi oli hyvä kappale, minä tykkäsin siitä ja kokoelmalevyjä ja maksisinkkujakin on. Italodiscohan minä paljon tykkäsin kuunnella, niin tieltä otan pari levyä nyt taustamusiikiksi. Viritelläänpäs tulee vaarin ensin. Perskutarallaan, kun on noita johtoja tuossa vahvistimessa niin paljon, että ei sinne näe kyllä missä kohi on fonoliitintä, mutta otetaanpas naisten kamat käyttöön, vai sanotaanko naisten vehkeet. Siinä on fono nurin päin. Sitten tuossa on tuo maajohto. Tuo minun levari on tärkeä, että siinä on pakko olla tuo maajohto. Sitten tuohon tykätään punainen alapuolelle, noin, ja sitten tuohon sitten se toinen kanava. No niin, kautta piisekö ääni. No niin, Italo Disco, ajattelin tuossa kuunnella. Tämmönen kuin Italo Boot Mix, vol 9. Ja tämmösen laitan taustalle soimaan. Hyvä lukee tuossa, että minä muistan aikoinaan kirjoittanut semmonen, että mikä on oikein hyvä levy, niin siinä luki hyvää. Sitten joka on vähän huonompi, niin sitten tämä toisenlainen merkki. Manuaali maksisinkku ja manuaali käyttöinen diskolevy soitin. Eli mulla on supparin päällä tämä veheeni. Joo, minä en hirveän kovalle laitan nyt levyä soimaan, kun YouTube torppaa sitten tää minun taustamusiikin poikkeen, tai tullu ainakin ilmoitus siitä, mut kuiten niin. Nyt laitetaan videokamera poikkeen ja volumet puoleen väliin. Antaa 18 tuuman suppari hoitaa nyt fiilistely. Mukava kuunnella, on nimittäin aikaa, kun on viimeksi näitä levyjä soittanut. Millä se siitä? Hauska juttu, kerronpahan tässä. Lasten mummi kävi ostamassa sängynpäällistyynyt ja löyti tämmöset tyynyt sitten ja toi sitten lahjana. En muista nyt mikä lahja, oliko se joulu vai mikä, mutta kuitenkin niin. Aukastin paketti ja katsottiin, että ei herra jeesto, että onko meidän mummi nyt terähtynyt ihan täysin, että kysyin sitten, että tietääkö se mummi nyt oikeesti, että mitä tää esittää, että tämähän on logo. Ei hän tiedä, että mikä lie, no tää on Playboy logo. Meillä on lapsilla sitten Sannille ja Aapolla kummallakin, niin Playboy on sitten sängynpäällistyynyt. Yes. Mukava elime oli mummille. No niin, morjesta. Esittelenpä uusimman hankinnan. Tuli tämmönen hankittua. Eli tähän on LED-valo, 10 wattin LED-valo. Ja 850 lumenia, vai mitähän tuo nyt sitten onkaan. Ja sillä lailla. 12,90 maksoit, ei todellakaan ole kallis lamppu. Ja mihinkäs tarkoitukseen minä tämmöstä tarviin, niin minä kokeilen, kun minä täällä sisällä kuvailen näitä videoita. Pohoja, haukotutta ja unepähkinä.
niin sisällä kuvaili ja talon sisällä ei koskaan ole liikaa valoa. Niin minä ostin tämmösen lisävalon, että tulee lisää valoa. Ledi on siitä hyvä, että se on kirkas. Se sävy on semmonen hyvä, mutta minä tuossa jo yhden videon teinkin ja huomasin, että aika kirkas on valo, mutta tähän pystyy suunnittelemaan eteen sitten semmosen, onko se nyt riepu vai mikä kangas, se on semmonen kiiltävä juttu, minkä läpi tavallaan se valo sitten tulee, se pehmiää, mutta kunhan ei hirveen lähelle tätä sijoita tätä lamppua, tässä on sen verran, sanottaisiko voimakas valo niin kuin lähelle, mutta sitten jos metrejä tulee pikkusen eteen, niin sitten se tasoittuu, että ihan käyttökelepona, ei ollut kallis, että 10 wattiahan tarkoittaa sitä, että sen siis virran kulutus on vaan 10 wattia, mutta tämä valoteho 10 wattia ledinä, niin tähän vastaa varmaan 100 halogeenivattia, että sille se näin ne vaan menee, että mut joo, tämmönen oli viimeisin hankinta, eli kuvauskalustoon lisää roepetta.